Otetaanko haiden siiki? Otetaan! Kontentti! Mulla autottuu tätä. Kenki haluu nähdä tän. Se on kontentti. Nyt se toinen menee tonne ja sit se pitää etsiä sieltä. Joo. Oot sä ready? Tää on kyllä näästi. Hyi vittu. Mä vitun pitäis. Okei, eli täs pitää päättää mihin suuntaan. Sounds like a plan, yeah? Okei. Siihenkin pihkeen. Siihenkin pihkeen. Holy shit. Oh my god. Siis tää oikeesti on. Siis kuin vitu iso se on. Mä lähden vittuun tästä. Ei ne katso sen. Nyt se agro. Onko? Oot sä ready? Yeah. Joo. Onko sit 5 yli? Alko viittelua tuu? Näkyy. Näkyy. Okei, eli me vaihdettiin tätä videon ideaa. Otetaan haiden siikkiä täällä. Ja ne menee aika piiloon. Mä annan sille 5 minaa. Ja sitten mä menettiin se. Ja toivottavasti siinä ei mene liian kauan, koska mä en halua liikkua yksin. Mä haluan liikkua yksin. We're going on a trip in our favorite rocket ship, flying through the skies. Little Einsteins. Mihin vittun piiloon mun pitäis täällä oikein mennä? Kulman takia. Ois hyvä, jos menis vaan chillaa tähän reikään. Tää on kyllä näästi. Hyi vittu mikä hämää. Hyi helveteen. It's fucking disgusting. Mä vitun pitäis. Jos mä kuulen joku yhdenkin rapinan, niin se on GG. Mitäs kello näyttää? Kannattaa yli 3 minuuttia aikaa mennä. Okei, eli täs pitää päättää mihin suuntaan. Oh, damn! Mulla on idea. Mä menen ihan alkuun. Niin sitten toivottavasti kiertää koko tämän paskan ja sit vasta löytää mut. Tai sit mä menen sinne toiseen päätyyn, mistä näkee ulos. Mä menen alkuun. Sitten se ehkä kiertäisi koko tämän paikan läpi. Mähän pystyn osoittaa valoa itteen, että valkoinen paita heijastaa. Aha. Mä en heijastanutkaan tarpeeksi. Oli vähän turhan pimmeitä. Mulla kestää varmaan joku 5 minuuttia mennä tästä alaskin. Ehkä mä menen valmiiksi. Okei, ehkä mun pitää mennä alas. Mutta valmiiksi tää. Eli täällä on alku. Ja liitelee joku. Tuolta me tultiin. Mennäänkö toi lepakko vai? Jesus. I don't wanna find out. Tuohon huoneeseen se näkee ylhäältä. Mä menen tänne. Tsekataan paikat, kukaan ei hyppää niskaan. Mitä vittu? Okei, joo. Tässä on mun mesta. Se tulee tuolta oikealta. Mä menen tähän. Tänne. Taakke. Se ei näe mua heti ainakaan. Sounds like a plan, yeah? Ok, 5 minuuttia on mennyt. Niin mä lähden nyt etsiä.
Mä en oikeesti vaan pärjää yksin tällaisessa mestossa. Okei. Okay. Mulla... Ei mitään. Hyi vittu. Tää on niinku 100-500 kertaa pahempi. Onks mä bitch ass? Pidän tälleen valo päällä. Tälleen. Tästä ei legin näkis mitään. Ehkä te haluatte, että mä pidän tälleen, koska mun housu. Oh my god. No, tää ei ole paha. Tällä mennään tuli heti. Mä en oikeesti syyttäis Joona, jos se ois jos se menis vaan ulos. Vittu, täällä on isoja hämähäkkejä. Mä oon ihan varma, että joku tarantela hyppää mun niskaa kohtaan. Mä oon fukkeri. En syyttäis yhtään. Jos ois tuolla, niin... Se ois vähän liian selkeä ehkä. Mutta... Koita pitää niinku tätä kameraa väliin tälleen, että... Tästä näkee jotain muutakin. Näyttää mun ilmeen, jos mä näen jotain. Hallo? Hallo? Oh. Okei. Okay. Holy shit. Okei. Okay. Sielläkin piikkei. Sielläkin vitun piikkei. Oh my god. Siis vaikka mä tiedän, että täällä ei ole tyyliä kuin me oikeesti. Mä oikeesti säikähän ihan vitusti. Please on mennyt. Miksi sä menisit enää takas sinne ylös? Se on vitusti vaivaa. Ei kukaan menisi sinne takas. Mikä meistä tää oli? Holy shit. Hallo? Okei. Sitten mä oikeesti pelästyisin ihan sikana, jos Mitäs tavallaan vaan lakkais toimivasti? Okei. En oo bitch ass. Täällä oli jotakin vitun ötököitä äsken. Okei.
Jos Joona kiertäisi mun ympäri, niin mä suuttuisin ihan sikana. Oh my god, minä valo. Kuulee. Joona. Osoitat sillä valolla, että mä vaan seison ne. Okei. Oli ihan fine. Ihan sellainen. Mä oikeesti... Mä jännitin ihan sikana. Se pitää järkeä. Mä jännitti vaan vitun isot hämähäkit. Joo. Näit sä niitä? Mä en keskittynyt, mä olin vaan tälleen koko ajan. Mä olin siinä alastolomatkalla, missä se risteytyy. Sitten mä vaan silleen, että menisit sä enää sinne toiseen ylös tai sinne ulkojuttuun, vaan että ei vitussa, ei vitussa. Sen takia mä tulin tänne, että sä olisit kiertänyt ekana sieltä kaikki. En vitussa olisi, en vitussa. Luulet, että mä menen Turaan jonnekin mestaan ja olisi siis chanssi, että sä oot mieluummin täällä. Mä en ole nähnyt niinku yhtään, mutta ehkä mä en keskity niihin. Jos sä haluat nähdä, niin mä voin näyttää sulle isoimman hämähäkin, mitä mä oon ikinä nähnyt. Onko se täällä? Se ei oo tässä, se on tossa. Se on se ylhäällä. Se on siinä putkilassa tai siinä. Se kolonen. Ai se kolo. Niin. Onko? En mä tiedä, näkeekö sitä. Mä en mennä sinne ylös, jos sä haluat nähdä sen. Niin kuin se vaan chillaili. Joo. Onko toikin hämähäkki? Ei. No. Tossakin oli iso hämähäkki, missä me äsken oltiin siinä ylhäällä. Oliko se kuollut? Se oli ihan sairaan kotona, mikä tuolla ylhäällä. Oikeesti saadaan koko ajan. No siis sellainen, mutta Suomessa ei ainakaan mitään sellaista. Mä näin sen liian selkeästi. Mä en kerran katsoa, kuin iso se on, vaan niin vittuu siitä. Se alkoi samalla lailla niin kuin kaikki muutkin elokuvat. Kaksi bitch-ass houta. Onks tää sun mielestä jotenkin niinku sumeempi kuin ennen? Katso tota. Sitten loppuu. Eihän. You don't fuck up, man. Joo, please. Haluaa sitä. Siis tää ei oikeesti toimi. Vai pitäisikö tätä pyörittää? Onko tipa loppu? Eikö sä ottanut uudet patterit tähänkin? En mä kerran lataa mitään sen. Haluat sitä? Yes, please. Mä otetaan kattoo sitä. Ei mun mielestä tässä. Mitäs se ei oo enää siinä? Mä ainakin olisi ihan vitun vähän poistaa. Sä haluat nähdä, kun mä säikään. Siis mä niinku osaan hahmottaa, että kuinka pitkään se pitäisi olla. Kela se on jossain tuolla. Joo. Se on mennyt oikeesti jostain tunnelista. Se oli silleen tavallaan tällä reunustalla, tämä on niinku ympyrä, niin tällä reunustalla suht. Ehkä silleen 1/3. Ei se oo täällä. Kato enemmän sieltä. Mä olin jossain siellä, kun mä katsoin. Näetkö? Vittu tosissas. Vittu, jos se on lähtenyt johonkin. Ei se oikeesti oo tuolla. Onks tää ainut kolo, mikä täällä on? Oh. Vittu. Siis kuin vitun iso se oli? Mä lähden vittuun, tää se näkyy. Mitäs se vaan niinku, se vaan päättää yhtäkkiä, että se rupeaa frägäämään täällä. Siis se on sen kokoinen, että mä en koskisi siihen millään pitkällä tikolla. Bitsässi tulee tänne, niin se vaan kattoo, että vitu helppoa. Easy fragit. Siis mehän ollaan siellä Groundedin hämisluolassa. Vittu, missä sä oot täällä? Ei ne katso sen.
Näettekö niitä näetkö ne tulee? Ei vitussa tule. Siis kaikki tällaiset näet sanoi, mä voin näyttää, siis Niin täällä on ihan sairaasti nyt koloja. tosi kolo just. Ai jaa. Nyt se agro. Kuule, se juoksee jo. Tänään kuulisi yhtä kiva sellainen tum. Tiedätkö se tykytys, mikä Groundedissa kuuluu? Tiedätkö se? Ne hämisellä äänet. Sellaiset limaset. Eikö se ole sellainen tiki? Tiedätkö? No niin. Toi kuuluu siellä jotain Havain jutulta. Varmaan venaan, että tekstit. Ei vitussa. Oliko sulle paha vetää yksin toi niinku siihen kohtaan, mihin sä jäit? Ei. Okei. No haluatko nähdä se toiseen saamäkin, mikä täällä oli katos? Okei. Me ei ole yhtään bitsaa, ei tää exitti on niinku tossa. Tuolla on maassakin hämähäkki. Mennä. Pidä valoa siinä. Nyt on taskulampu päässä. Oletko parkeroida reka? No joo. Kuin vaan... Oi vittu. Toi vittu. Palkellaan. 2226. Eli sä lähet. Mut mulla kestää oikeesti varmaan 5 minuuttia kävellä edes tonne. Tai niinku joku 10 minuuttia, kun mua pelottaa vitusti. Niin voi lähteä 10 minuutin päästä. Et vitus lähkymään vielä päästä. Anna mulle 2 minuuttia. Anna mulle 2 minuuttia. Ja me just puhuttiin siitä, että siellä on hämähäkkää vitusti. Get your bitch ass out of here. Aika kuluu. TikTok. Okei. Mä meen. Siis... Mihin sä puhut tästä vittu hämähäkkeestä, kun me... Pitää mennä uudestaan tänne. Shit. Aikakalut loppuu. Lähdetään etsiä Päpsiä tuolta. Eikä ei Niko, eikä ei pussy ass bitchi. Mulla on tänä cheat code, miten mä saisin nopeammin. Mulla on Supreme Overdrive Mode. Elikkäs mä laitan sen päälle. Ja mä ei toiminut. Supreme Overdrive Mode. Mennään ilman. Se ei oo niin bitchää, sit se seti näihin. Mut se on niin bitchää, että se ei edes mene niitä rapposia ylös. Vaan se jää siihen paikkaan, missä ne rapposet on. Vitun pillu. Ei vitussa. Tästä ei näy yhtään mitään. Hello, you order some pizza? Joku muukin on säikähtää nyt tässä.
I has a pepperoni pizza for one, yes? Mä en edes näe tonne seinälle asti. Good. Fuck. You ordered some pizza, mate? I have some pizza for you. Lähi oikeaan suuntaan. Vähän täällä on kuuma. Tää on ihan vitun kuuma. Oliko se siinä? Kyllä se. Tai missä me käytiin? Pistin takas päälle. Kuulla kato ääni. Mitä tapahtuu? Siis, joo. Asuisipä intro tähän. I'ma run through that ass like it's Luigi's mansion. Dick in his butt got him moving and dancing. Make room in them cheeks cause it's time for expansion. Like a rotting pumpkin, man, his guts